Read a passage in Romans chapter 14. No niin, me luetaan seuraavaksi pätkä roomalaiskirjeen 14. And once again we want to apply the same principles. Ja jälleen kerran me jotain käyttää niitä samoja periaatteita. That we used with Paul and all the other places. Sitä käytettiin Paavalissa ja kaikissa muissa paikoissa. And just simply apply the same foundation to everything. Ja yksinkertaisesti käytetään samaa perustusta kaikkeen. And so one of the passages that's used to prove that the Sabbath has been done away with. Ja yksi niistä Raamatun paikoista, joita usein käytetään sen todistelemiseen, että sapatti olisi kumottu. And the dietary laws have been done away with. Ja että ruokalait on kumottu. Is in Romans chapter 14. On roomalaiskirje 14. So I would like you to read 1 through 4. Luetaan jakeet 1-3. Heikkouskoista voivatkaan rupeamatta väittelemään mielipiteistä. Toinen uskoo saavansa syövälle kaikkia, mutta toinen, joka on heikko, syö vihanneksia. Joka syö, älköön halveksiko sitä, joka ei syö, ja joka ei syö, älköön tuomitko sitä, joka syö, sillä Jumala on ottanut hänen hoivaansa. Okay, let's begin with verse 1. Aloitetaan jakeesta 1. Now in my English it says doubtful disputations. I don't know what you have there in your Finnish. Englanninkielisessä sanotaan niin kuin epäilyttäviä väittelyitä. So how would that translate into English the way you have it there in Finnish? Argument and debates. So. Take care of one who is weak in faith and don't argue about opinions. Okay, all right, you better finish. Okay. Okay. The concept of arguing about opinions. Tämä käsite siitä, että väitellään mielipiteistä. Is not a reference to the Torah. Ei viittaa Tooraan. The Torah is not about opinions. Toorahan ei käsittele mitään mielipiteitä. The opinions are the word of God. The opinions are not the word of God. Mielipiteet eivät ole Jumalan sanaa. And so therefore the Torah, jotenka siis Toora, does not. Okay, let me do the background first. Katsotaanpa ekaksi tausta. The background of the first century is Paul is teaching to the young proselytes, the Gentiles. Ja tausta tässä ensimmäisellä vuosisadalla on se, että Paavali opettaa näille nuorille käännynnäisille. He's not speaking to his Jewish brethren in the flesh here. Jotka ovat muista kansoista. Hän ei puhu tässä juutalaisille veljille lihassa. He's speaking to the saints and the Gentiles in Rome. Hän puhuu näille muista kansoista tulleista tulleille Roomassa. Now the religions of the day, ja ne sen aikaiset uskonnot, that the Gentiles belong to, joihin nämä muista kansoista tulleet kuuluivat, were called Gnosticism. Niin, ne olivat muun muassa gnostisismia. Voisiko joku sanoa, että tuolla voisi olla vähän hiljempaa? Say, we don't want to bother him any more than... I'm sure he doesn't want to listen to us. Most of the Gentiles were coming out of Gnostic religions. Useimmat näistä pakanataustasta tulleet olivat tulleet gnostilaisuudesta. Like Zoroastrianism, for example. Niin kuin zoroastrialaisuus. Yes. All of those religious systems that the Gentiles come out of. Eli kaikki nämä erilaiset uskonnot, joista nämä muun kansalaiset olivat tulleet. All have traditions. Kaikilla heillä oli erilaisia perinteitä. All observe days and years and months and seasons. Kaikilla niillä oli erilaisia päiviä ja aikakausia, joita he noudattivat. All of them had their own laws and commandments. Kaikilla heillä oli erilaisia omia lakeja ja käskyjään. But they've come out of those religious systems now. Mutta olivat niistä uskonnollisista järjestelmistä tulleet ulos. And now according to Acts chapter 15. Ja nyt apostolien tekoja 15 mukaan. They're coming in with their Jewish brethren and learning Moses in the synagogue. He tulevat yhteen juutalaisten veljen kanssa ja oppivat Moosesta synagogissa. And so in referring to these new Gentiles, joten viitaten näihin uusiin muista kansoista tulleisiin. They're just now learning Moses in the synagogues. He nyt vasta oppivat Moosesta synagogissa. And Paul calls them the weak in the faith. Ja Paavali kutsuu näitä heikkouskoisiksi. Because they're babes in the Messiah. Koska he ovat vauvoja Messiassa. Babies by nature are weak.
Vauvat ovat luonnollisesti heikkoja. So you can't feed them meat yet. Jota heille ei voi vielä syöttää lihaa. You have to feed them milk. Heille täytyy syöttää maitoa. And so as they come out of these Gnostic religions, että he kun tulevat näistä gnostilaisista uskonnoista, they're bringing some of their teachings still with them. He tuovat mukanaan joitakin heidän niitä opetuksiaan. Most of the Gnostic religions of the day, sen useimmat niistä sen aikaisista gnostilaisista uskonnoista, were based on dualism. Perustuvat dualismiin. That's what Gnosticism is all about. Siitä nimenomaan gnostilaisuudessa on kyse. Dualism means there's only physical body and soul. There's no spirit. Dualismi tarkoittaa siis sitä, että on olemassa vain fyysinen ruumis ja sielu, ei ole henkeä. So they believed everything of the body was evil. He uskoivat, että kaikki mikä on ruumissa on pahaa. And everything that was soulish was of heaven. Ja kaikki mikä on sielussa on taivaallista. So anything you did with your body was evil. Eli kaikki se mitä tekee ruumilla on pahaa. And so therefore they abstained from marrying. Joten sen takia he pitäytyivät muun muassa naimisiin menosta. This is also recorded in 1 Timothy chapter 4. Tämä myöskin kerrotaan ensimmäisessä Timoteuskirjassa luvussa 4. Abstaining from marriage. Pidättyminen avioliitosta. And only eating certain foods. Ja se, että syödään vain tiettyjä ruokia. Because they believed if you ate meat, koska he uskovat, että jos syö lihaa, that you were consuming evil because meat is flesh. Niin silloin kulutat pahaa, koska liha on paha. And so therefore if you ate meat, joten sen tähden jos söit lihaa, you took upon the character and personality of the animal that you ate. Otit niin kuin sen luonnon, joka oli sillä eläimellä, jota söit. Niin se tulee sinun itseesi. Today we would call these vegans. Tänä päivänä näitä kutsutaan vikkalaisuudeksi. Does that translate well? Do you mean the new age witch? The new ages kind of thing. Vegan. Ei vegan. Vegan. New age. WICCA. Do you mean that? Wicca. Oh, Wicca. No. No. Vegan, okay. Vegetarian. Ah, okay, vegaaniksi. Joo, okay. Olit oikeassa. And so they only ate herbs and vegetables. Joten he söivät vain yrttejä ja vihanneksia. Now the Torah does not say you only have to eat herbs and vegetables. Eihän Toorassa missään sanota, että pitäisi syödä vain yrttejä ja vihanneksia. The Torah teaches us that there are things that animals that are clean to eat. Toora opettaa, että on olemassa semmoisia eläimiä, jotka ovat puhtaita ja niitä voi syödä. As a matter of fact, if you read the dietary laws in the Torah, ja itse asiassa, jos luet nämä ruokasäännökset Toorasta, you'll see that most animals in the world you can eat. Näkee sieltä, että useimmat eläimet, there's joita on olemassa, niin niitä voi syödä. Plenty of animals in the world that are kosher or that clean to eat. Maailmassa on paljon eläimiä, jotka ovat puhtaita syödä. And so, because these people were coming in saying that they only eat vegetables, ja kun nämä ihmiset tulivat mukaan ja sanovat, että voivat syödä vain vihanneksia, the father is saying to the brothers, niin isä sanoo veljelle, do not reject them because they only eat meat, they only eat vegetables and herbs. Älä hylkää heitä vaan sen takia, että he syövät vain pelkästään vihanneksia ja yrttejä. Because the Torah does not address that. Koska Toora ei ota asiaan kantaa. That's why it's called doubtful disputations or opinions of men. Tässä sen takia sitä kutsutaan mielipiteiksi. And so some people that come into the covenant, joten jotkut, jotka tulevat liittoon, believe that you can eat certain meats. Uskovat, että he voivat syödä tiettyjä lihoja. And some believe you cannot eat them. Ja jotkut uskovat, että niitä ei voi syödä. But the Torah doesn't address that. Mutta Toora ei ota asiaan kantaa. So don't reject them if they want to come in and worship with you. Joten älä hylkää heitä, jos he haluavat tulla mukaan ja palvoa sinun kanssasi. So these passages are not about the dietary laws. Joten nämä kohdat eivät koske ruokasäännöksiä. They're concerning new Gentile Gnostic believers. Vaan nämä käsittelevät uusia gnostilaisuudesta tulleita uskovia, muista kansoista. Who still believe that you can't eat meat. Jotka yhä uskovat, että ei voi syödä lihaa. But the Bible says you can eat meat. Mutta Raamattu sanoo, että voi syödä lihaa. Just not all meat. Mutta ei vaan kaikkia lihaa. And so he's saying don't reject them because of that. Joten siinä sanotaan, että älä hylkää heitä sen takia vaan. Any questions about that? Onko tästä kysyttävää? Yes.
before we go on? Ennen kuin jatketaan. Thank you. Okay. Does that mean very good? He said thank you. Okay. Yes. Okay, let's read, then go back to Romans 14. Sitten takaisin Roomalaiset 14. And now read verses 5 through 5 and 6. Luetaan sitten jakeet 5 ja 6. Toinen pitää yhden päivän toista parempana, toinen pitää kaikki päivät yhtä hyvinä. Kukin olkoon omassa mielessään täysin varma. Joka valikoi päiviä, se valikoi Herran tähden, ja joka syö, se syö Herran tähden, sillä hän kiittää Jumalaa. Ja joka ei syö, se on Herran tähden syömättä ja kiittää Jumalaa. So Paul continues on. So, joten Paavali jatkaa. Addressing the same Gentile believers. Puhuu edelleen niille samoille muista kansoista tulleille uskoville. Who in these religious systems they just came out of? Jotka näissä kyseisissä uskonnoissa, joista he tulivat. Were taught that there were certain days of the week. Heille opetettiin siellä, että on tiettyjä viikonpäiviä. In which you marry. Joina kannattaa mennä naimisiin. And certain days of the week. Ja joitain viikonpäiviä. That you go to war. Joina mennään sotaan. They set apart certain special days. Ja asettivat tiettyjä erityisiä päiviä. For a man and a woman to conceive a child. Joina kannattaa naisen ja miehen yhtyä ja tehdä lapsi. So they had all these observances of these special days. Joten heillä oli näitä erilaisia käytäntöjä näille tietyille erikoisille päiville. For when you conceive and marry and things of that nature. Sellaisille, kun tässä äsken kuvattiin naimisen menolla ja niin edelleen. The Torah does not tell you which days you can marry and which days you can conceive a child. Toora ei opeta, että minä päivinä pitäisi mennä naimisiin tai minä päivinä pitäisi yhtyä ja tehdä lapsi. That's not in the commandments of God. Ei se ole Jumalan käskyissä. So therefore it's called the opinions of men or the doubtful disputations. Joten edelleenkin siinä on kyse siis ihmisten mielipiteistä. So what he's saying is, joten mitä tässä sanotaan, tavallaan Paavali sanoo, if these new young believers, jos nämä uudet nuoret uskovat, think that Tuesday is the only day you can marry, ajattelevat, että tiistai on ainoa päivä, milloin voi mennä naimisiin. Well then do it unto the Lord and get married on Tuesday. Niin tehkö se Jumalalle ja menkö naimisiin tiistaina. If on Friday is the only day you conceive a child. Jos perjantai on ainoa päivä, milloin voi tehdä lapsen. Then you look forward to every Friday. Okay. He's saying, then do it unto the Lord. However, if these new young believers believe that it doesn't make any difference what day you do that, let them do that unto the Lord. The Sabbath is not addressed in this passage. The Sabbath's not even talked about. Because that's not the subject. Koska se ei ole asian aihe. The subject is what the new young Gentiles are coming out of. Vaan kyse on siitä, että mitä nämä uudet pakanauskonnoista tulleet uskovat tekevät. And he's saying, don't let them keep from having fellowship from you because they believe one day of the week is better than another one to marry. Ja siinä sanotaan, että älkää estäkö heitä tulemasta yhteyttä ja viettämästä aikaa Herran kanssa sen takia, että he valikoivat näitä päiviä tai. As a matter of fact. Ja itse asiassa. In the Hebrew culture, hebrealaisessa kulttuurissa, there were four things. Oli neljä asiaa. That the pagan Gentile religions were doing. Joita nämä pakanauskonnoissa olleet. That they would not have fellowship with. Joiden takia ei tulisi olla yhteydessä heihin. And these four things. Ja nämä neljä asiaa. Are pollutions of idols. On. Acts 15 verse 20. Ja epäjumalien saastuttama ja haureus ja liha, josta veri on laskettu ja veri. Did you just read that verse? I did. Okay. Read all four. All four. All four, okay. All four items. Yeah. So these are the four things that according to the Hebrew thought of the day. Joten nämä on ne neljä asiaa, jotka on hebrealaisen ajattelun mukaan. They could not have fellowship with you if you were still doing those things. Että ei voi olla yhdessä ja viettää seurakunta yhteyttä, jos vielä tekee näitä asioita. As a matter of fact, these four things. Ja itse asiassa nämä neljä asiaa. Come from Leviticus chapter 17. Tulee kolmannesta Mooseksen kirjasta luvusta 17. Which in Hebrew is called the heart of the Torah. Joka hebreaksi kutsutaan, että se on Tooran sydän. In the heart of the Torah. Tooran sydämessä. Is the four things that you shouldn't do in order to have fellowship.
on ne neljä asiaa, joita ei tule tehdä, jos haluaa olla seurakuntayhteydessä. They call it the heart of the Torah. He kutsuvat sitä Tooran sydämeksi. Because it's precisely between Genesis chapter 1 verse 1. Koska se on tarkalleen ensimmäisen Mooseksen kirjan ensimmäisen luvun. And the last chapter of Deuteronomy. Ja viidennen Mooseksen kirjan viimeisen luvun välissä. Leviticus 17 is right in the middle. Kolmannen Mooseksen kirja 17 on tarkalleen siinä puolessa. And it's all about the issues of blood. Ja se koskee nimenomaan näitä veren asioita. And so in order to keep the heart of the Torah, jotta voidaan pitää Tooran sydän, because the heart always comes first, koska sydän aina tulee ensin. And these young believers hadn't learned the Torah yet. Ja nämä uudet uskovat eivät vielä ole oppineet Tooraa. They're going to learn Moses in the synagogue, Acts chapter 15 verse 21. Niin kuin apostolien teot 15:21 kertoo, niin he tulevat oppimaan sen Mooseksen synagogissa. So they had a council come together. Jotta heillä oli tämä neuvosto, joka tuli yhteen. Because certain Jews were coming down from Jerusalem. Koska tietyt juutalaiset tulivat Jerusalemista. Teaching these young Gentile believers. Ja opettivat näille uusille pakanauskonnoista kääntyneille uskoville. That in order to enter the kingdom, or in order to enter the covenant. Että opettivat, että jotta voidaan liittyä liittoon. They had to believe in Yeshua and keep the Torah. Heidän täytyy uskoa Jeesuaan ja pitää Tooraa. But that's not true. Mutta se ei ole totta. And so they see all these Gentiles coming into the covenant now. Jota he näkevät, että näitä pakanauskonnoista kääntyneitä tulee siihen liittoon. And they said, what are we going to do? Ja miettivät, että mitä me nyt tehdään. Their brothers in the flesh are trying to convince them that they have to keep the Torah to enter the covenant. Ja nämä veljet lihassa yrittävät väittää, että heidän pitäisi pitää Toora liittyäkseen liittoon. So they convened a council. Jota he kokoontuivat. To decide what to do. Päättääkseen mitä tehdä. And the conclusion. Ja lopputulos was that they abstained from these four things. On se, että heidän täytyy välttää näitä neljä asiaa. Which meant in their culture we can have fellowship with you now. Mikä tarkoittaa heidän kulttuurissa, että nyt voidaan kokoontua yhteen. And they will learn all these things through Moses in the synagogue. Ja he oppivat nämä kaikki asiat Mooseksesta synagogissa. Every Sabbath. Joka sapattina. So they were still going to the synagogue on Sabbath. Joten he yhä menivät synagogiin sapattina. That had not changed. Se ei ole muuttunut. And so this is the background of Romans chapter 14 as well. Joten tämä on se tausta roomalaiskirjeen 14 myöskin. And so I thought we would cover that as well. Joten ajattelin, että käydään sekin läpi. And now, good time to open it up to questions. Ja nyt olisi aika hyvä aika kysymyksille. Anu, sulla oli yksi kysymys tossa, jos sä kysyt sen ensin, ja mä käännän sen ja sä satat sit sen jälkeen mun paikan. Minulla on kolme kysymystä. Okei. Okay. I was saying because Anu also had questions and she will continue translating after me. But no. She has three questions. Okay. Yes, let's do questions. Okay. So sitten. Saanko minä aloittaa vai? Yksi kerrallaan. Mitä luoja on tehnyt vapauttaakseen meidät ihmisten dogmasta? What has the creator done in order to free us from the dogma of people. Okay, what has the Creator done to free us from the dogma of people? Yes. The same thing He's always done. Sama mitä hän on aina tehnyt. There's always, according to Isaiah chapter 1 verse 9, niin kuin Jesaja 1:9 sanoo, there's always been a remnant of God's people on the earth. On aina maan päällä ollut Jumalan kansan jäännös. And it says because of that, what that remnant does, ja hän sanoo, että sen takia, mitä tämä jäännös tekee, it keeps the earth from going up like Sodom and going up like Gomorrah. Se estää sen, että maailmalle käy niin kuin Sodomalle ja Gomorralle. The Father knew that men's systems, dogma, would come along. Isä tiesi sen, että ihmisten järjestelmiä eli dogmia tulee. And so he gave his people a commission. Joten hän antoi kansalleen käskyn. A great commission. Suuren lähetyskäskyn. To go ye into all the world. Menkää kaikkien maailmaan. Teaching all men. Opettamaan kaikkia kansoja. To keep the commandments of God. Pitämään kaiken, mitä olen käskenyt pitää. And so the Father knew we would be in it, that we'd be forced into dogma. Joten Isä tiesi sen, että meidän päällemme pantaisi näitä dogmia. So He sends people like me. Joten Hän lähettää sellaisia ihmisiä kuin minä. Not me alone. Ei vain minua. But people like me. Minun kaltaisia ihmisiä. Into the world. Maailmaan.
to teach people the commandments of God. Opettamaan ihmisille Jumalan käskyjä. But see, traditional Christianity over the centuries, mutta vuosisatojen ajan perinteisessä kristillisyydessä, and especially in the days of Constantine, erityisesti Konstantinuksen aikaan, because of his proclamations, hänen julistuksensa tähden, stopped doing that. He lakkasivat tekemästä näin. And they went out into the world instead, ja he menivät maailmaan ja sen sijaan, and just told people to accept Jesus. Käskivät ihmisiä vastaanottamaan Jeesuksen. Now the Catholic Church picks that up. Katolinen kirkko ottaa tämän käytännön. And then we have the Dark Ages. Ja sitten tuli nämä pimeät keskiajat. And the church ends up killing people who don't accept Jesus. Ja seurakunta päättyy tappamaan niitä ihmisiä, jotka ei ota vastaan Jeesusta. And a lot of religious systems ended up doing that. We call them the Crusades. Ja monet uskonnolliset järjestelmät päätyy tekemään tämmöistä. Niitä kutsutaan riskiretkiksi. We have pogroms and things of that nature. Yeah. Pogrom. Just mass murder of people. Okei. Okay. On näitä massamurhia. So it's done by people. Joten sen tekee ihmiset. It's people that are sent out. On ihmiset, jotka lähetetään. To teach people what Paul said. Joiden pitää opettaa ihmisille, mitä Paavali sanoi. Follow the Messiah. Seuraa Messiasta. Not the religions of men. Ei ihmisten uskontoja. Okay. Seuraava kysymys, mutta Anu kääntää. Oh, he's turning over to her now. Okay. Okay, next question. Saanko kysyä lisää? Kysy. Minkä takia tarvittiin, että Jumalan pojan veri vapauttaa meidät? Why is it needed that we should be freed through the blood of Messiah? Okay. Let's start in the beginning, because the whole concept of the blood is in the beginning. Why is it needed that Son of God is to be killed? Okay. In order to free us from the dogma of men. Okay. Oh, I see what you're the Colossians chapter 2 thing. Yeah. The purpose of the Messiah is dying on the tree. Messias kuolee ristinpuulla. Is in John chapter 10. Johannes luku 10. Where he tells us why he died on the cross. Siellä luvussa hän kertoo, miksi hän kuolee ristiin. And shed his blood. Ja vuodattaa verensä. To bring make one fold with one shepherd. Tehdäkseen kahdesta yhden kansan, jolla on yksi paimen. So the idea is to or to bring back together the people of God. Tuodakseen yhteen Jumalan kansan. Because it's always the blood. Aina tarvitaan veri. That removes the curse of men. Aina veri poistaa ihmisten kiroukset. Because of what Adam did in the beginning. Elikkä mitä Adam teki alussa. Death and a curse is passed upon all of us. Sen seurauksena kuolema ja kirous on tullut meidän kaikkien osaksi. And so that separates us from God. Joka erottaa meidät Jumalasta. So therefore only the blood. Sen tähden ainoastaan veri. Removes the curse. Poistaa kirouksen. And so the religious systems. Ja niinpä uskonnolliset systeemit. By teaching the doctrines of men. Opettaessaan ihmisten käskyjä. Separated us from God. Ovat erottaneet meidät Jumalasta. So only the blood brings that back. Vain veri tuo takaisin. Can I go back to the beginning and show you why? Nyt menemme alkuun ja osoitamme, että mistä on kysymys. Okay. In the beginning you have the life of Cain and Abel. Alussa olivat Kain ja Aabeli elämässä. Now in the beginning we're told. Ja alussa meille kerrottiin. That if Adam eats of the tree of the knowledge of good and evil. Että jos Aatami syö hyvän ja pahan tiedon puusta. On that day you shall surely die. Sinä päivänä teidän pitää kuolemaan. And when they ate, or when they disobeyed God, it said the ground was cursed because of that. Maa tuli kirotuksi tämän takia. So because of what man did, now the ground is cursed. Sen tähden, mitä ihminen teki, maa on nyt kirottu. So then when he has two sons, Cain and Abel, nyt oli sitten kaksi poikaa, Kain ja Aabeli. Cain was a tiller of the ground. Kain viljeli maata. And he brought forth unto God an offering. Hän toi uhrin Jumalalle. Now that word in Hebrew is called a mincha. Se uhri hebreaksi on mincha. Yeah, mincha is a Hebrew word. Offering is uhri. Yeah.
The minka is the bloodless offering. Minka tarkoittaa veretöntä uhria. So therefore it comes from the ground. Joka tulee maasta. But we were just told the ground was cursed. Meille juuri kerrottiin, että maa oli kirottu. So Cain brings a cursed offering to God. Kain tuo kirottua uhria. And so therefore Abel. Ja sitten Abel. We are told that he brought of the firstlings of the flock and the fat thereof. Hän toi laumansa esikoisista. Which means that something had to die, something shed its blood. Elikkä siellä kuoli laumasta ja verivuosi. And so that's going to restore Abel back to God. Ja näin palautettiin Abelin suhde Jumalaan. Not Cain. Ei Kainin. But Abel. Vaan Abelin. So because he brought the blood. Koska hän toi verta. Then it goes on to say. Ja sitten jatkuu. That God had respect unto Abel and his minka. Ja Jumala katsoi Abelin ja hänen uhrilahjansa puoleen. Now let's say that again. Sanotaan nämä vielä kerran. The ground is cursed, right? Maa on kirottu. And so Cain brings an offering from the ground that's cursed. Kain tuo uhri maasta, joka on kirottu. So that means there's no bloodshed. Ei mitään verenvuodatusta. So therefore he's still separated from God. Hän on edelleen erossa Jumalasta. Remember, because of what Adam did in the garden. Sen perusteella, mitä Aatami teki siellä puutarhassa. Now all men are from the image of Adam and not God. Kaikki ihmiset tulevat Aatamista eikä Jumalasta. Yeah, according to Genesis chapter 5. Ensimmäinen Mooseksen kirja luku 5. Everybody now comes from Adam, not God. Kaikki tulevat nyt Aatamista eivätkä Jumalasta. So when man was created, we were all in the image of God. Image. Ihan niin. Kun meidät luotiin, niin olimme Jumalan kuvaa. The Bible says that's when we were created. Ja siksi meidät luotiin. But since then, man sinned. Ja sitten kun ihminen teki syntiä, niin siitä lähtien. And so God separates himself from man. Jumala on vetänyt itsensä erilleen ihmisistä. That's what the word death means in Hebrew, to separate. Sitä sana kuolema tarkoittaa hebreaksi, erottaa. And so therefore Genesis chapter 5. Ja ensimmäinen Mooseksen kirja luku 5. Tells us that Adam's son Seth. Kertoo meille, että Aatamin poika Seth. Is now in the image of Adam. On nyt Aatamin kuva. So everybody has to be restored back to God. Niinpä kaikki tarvitsevat palauttamista Jumalan tykö. And so Adam, Cain and Abel are separated from God. Kain ja Abel ovat erotettuja Jumalasta. So Cain brings an offering from the ground. Kain tuo maasta uhrin. But the ground is cursed. Kirotusta maasta. But then in the next verse. Heti seuraavassa jakeessa. It says that Abel brought the blood. Abel toi verta. Are you with me? Seuraatteko? And because he did, God had respect unto his minka. Sen tähden Jumala kunnioitti sitä hänen uhriaan ja katsoi sen puoleen. His offering from the ground. So Cain brought an offering from the ground. Kain toi uhrin maasta. And Abel also brought an offering from the ground. Abelkin toi uhrin maasta. Both brought an offering that is cursed. Molemmat toivat uhrin, joka on kirottu. So why did Yahweh have respect unto, or why did God have respect unto Abel's offering? Miksi Jumala katsoi Abelin uhrin puoleen? Because he first brought the blood. Koska hän toi ensin sen veren. The blood removes the curse. Yeah, see, they're not. They didn't know that Abel also. Oh yeah. Well, I was getting there. I'm gonna keep building it up. Oh, yeah. Okay. The blood removes that curse. Veri poistaa kiroksen. Now, if that's true, then. Se oli silloin totta. That'll pass down to all men. That set the type. Tämä soveltuu kaikkiin ihmisiin. Because everything's passed down from one generation to the next. Näin toistuu sukupolvesta toiseen. And so from that point forward, ja siitä hetkestä alkaen, because we're all in Adam, koska me kaikki olimme Aatamissa, and we all die, kaikki kuolemme, then we're all separated from God. Kaikki erossa Jumalasta. So what restores us back unto God? Mikä sovittaa meidät Jumalan kanssa? The blood. Veri. And so the house of Israel, niinpä Israelin huone, was separated from the house of Judah. Oli erossa Juudan huoneesta. So what brings them back together? Mikä tuo yhteen? Yeshua hangs on the cross. Yeshua kuolee ristillä. And sheds his blood. Vuodattaa verensä. To make of two. Tehdäkseen kahdesta. One fold with one shepherd. Yhden lauman, jolla on yksi paimen. Now what was keeping those two houses in the new covenant apart? Mikä näitä uudessa liitossa pitää erillään näitä kahta huonetta? The religious systems of men. Ihmisten uskonnolliset järjestelmät. So that's why Yeshua had to shed his blood. Sen tähden Yeshuan tuli vuodattaa verensä. To rescue us from the dogma of men. Vapauttaakseen meidät ihmisten. And so he sends out his disciples. Ja hän lähetti opetuslapsensa. To teach that very thing.
opettamaan tätä asiaa. But see, religious systems come along. Mutta uskonnollinen systeemi, järjestelmä tulee tähän. And they're not teaching that method, message. Eivätkä kerro tätä sanomaa. And so therefore 2000 years. Ja niinpä 2000 vuoden ajan. We've had Christian teaching. Meillä on ollut kristillistä opetusta. Teaching us that we've replaced the Jews. Että me olemme korvanneet juutalaiset. And now God is operating by grace. Ja nyt Jumala toimii armon kautta. And that we are the new covenant. Ja me olemme uudessa liitossa. And so God still has to send out people like me. Ja niinpä Jumala täytyy edelleen lähettää ihmisiä kuten minutkin. And these two. Ja nämä kaksi täällä. To restore that message. Jotta sanomaa ennalleen asetetaan. Because that's what his death on the tree was all about. Siitä oli kysymys kuolemassa ristinpuulla. Okay, I hope that helps a little. Any other questions? Yeah, of course. That's perfectly fine. No, sitä se seinä, se erottava väliseinä. About the wall that separates. Mm-hmm, mm-hmm. What about the temppelin esirippu? In the temple, the curtain which was split. Yeah, see that divides the priest, the high priest from the priests. Okay, that doesn't divide. That doesn't keep the Gentiles and the Jews. The middle. Oh, I should stop. The middle wall was to separate Jews from non-Jews. Eli tämä temppelin esirippun tarkoitus oli erottaa papit niistä, jotka eivät ole pappeja. But the parochet, is the Hebrew word parochet. Hebrean kielisenä parochet. The veil. Esirippu. Separates the work of the high priest. Erottaa korkean ylimmän papin. From the work of the priest. Niiden ikään kuin tavallisempien pappien työstä. So in Hebrew that's not called a middle wall of partition. Tätä ei hebrean kielessä ollenkaan kutsuta miksikään erottavaksi väliseinäksi. That's that veil. Miksi se repeytyi juuri sillä hetkellä kun hän kuoli ristillä? Why did it? Okay. Why did it split? When? Right. Okay. At the moment. Now, there are of course different views about that. Tästä on erilaisia näkemyksiä. One view is that the veil that was rent. Se oli eräs näkemys on, että koska se on sellainen punainen verho. Was not the veil going into the most holy place. Että se olisikaan ollut se sinne kaikkein pyhimpään menevä verho. Because there's two veils in the temple. Siellä temppelissä on kaksi verhoa. One is between the holy place and the court. Toinen on esipihan ja sen pyhän välillä. And the other was between the most holy place and the holy place. Ja seuraava, tai se toinen on siellä kaikkein pyhimmän ja and some pyhän välillä. Believe it was the first one that was. Jotkut arvioivat, että se oli se ensimmäinen verho. Allowing you and I. Joka sallii nyt sinun ja minun. To be ministers and priests unto God. Olla pappeina ja palvella Jumalaa. Which is what the Bible says we are. Ja näinhän Raamattu opettaakin. In Revelation we are called priests unto the Most High. Ilmestyskirjassakin meitä kutsutaan korkeimman papeiksi. In the book of 2 Peter. Toisessa Pietarin kirjeessä. 1 Peter. Ensimmäinen Pietarin kirje. We are told that we are a royal priesthood. Me olemme pyhää papistoa. But only Yeshua is the high priest. Mutta ainoastaan Yeshua on ylimmäinen pappi. And so the renting of the curtain. Ja niinpä tämä, että tämä esirippu repesi. Is that now we are all priests unto Yahweh, or priests unto the Lord? Sen ansiosta me kaikki olemme nyt pappeja hänelle. Now there's another view. On toinenkin näkökulma. That the purpose of the renting of the veil. Että sen esirippun repeämisen tarkoitus. Was not so we could go in. Ei ollutkaan, että me pääsisimme sisälle. But the Spirit of God would go out into the world. Että hänen henkensä tulee maailmaan ulos. And he would inhabit our temples. Ja hän tulee asumaan meidän temppeliimme. Whereas before the Holy Spirit dwelled in God's temple. Tämä tapahtui ennen kuin. And then when that veil was rent. Ei vaan, että kun ennen kuin Jumalan henki asui temppelissä. Niin, että aikaisemmin hänen henkensä asui temppelissä, siellä siis se verho sisäpuolella. And so when that veil was rent. Ja kun se repesi sen. It was showing us that the Holy Spirit is going out into our temples now. Tämä näyttää, että henki tulee nyt meidän temppeliimme. Because God knew that in a few years the temple is going to be destroyed. Koska Jumala tiesi, että muutamassa vuodessa temppeli tulee tuhoutumaan. Which is what the book of Hebrews is all about. Ja tästä hebrealaiskirja kertoo. The book of Hebrews is all about this. Tästä hebrealaiskirja kertoo. We all know that the temple was destroyed in 70 AD. Tiedämme, että vuonna 70 AD temppeli tuhottiin. But it wasn't brought down by a nuclear blast. Se ei tapahtunut atomipommista.
It didn't all happen in one bomb. Ei se ollut mikään yksi pommi. Between 68 and 70 AD. Vaan vuosien 66 ja 70 välillä. The Romans slowly began dismantling the temple stone by stone. Roomalaiset alkoivat hajottaa sitä temppeliä kivi kiveltä. This is not something accomplished in a short time. Semmoista ei tehdä ihan räpäyksessä. So the Hebrews are seeing their temple come down. Eikä hebrealaiset joutuivat seuraamaan, kuinka temppeliä rikotaan. So they're going to the apostles and disciples. Ja he menivät apostoleiden ja näiden apostoleiden ja opetuslasten luokse. Or whoever wrote the book of Hebrews. Tai joka tapauksessa niiden luokse, jotka kirjoittivat hebrealaiskirjeen. Same, what do we do now? No mitä me nyt teemme? And so the book of Hebrews. Ja hebrealaiskirje. Is all about the fact that you have a temple. Kertoo siitä tosiasiasta, että teillä on temppeli. You have a sacrifice. Teillä on uhri. You have a priesthood. Teillä on pappeus. And that is Yeshua. Ja tämä on Yeshua. The book of Hebrews is not about hebrealaiskirje ei kerro keeping feasts, Sabbath, dietary laws. Siitä, että pitäkää sapatti ja juhlat ja ruokavaliosäännöt. Those things have nothing to do with going to a temple. Niillä ei ole tekemistä sen kanssa, että mennään temppeliin. That's the day you rest. Vaan sapatti on se päivä, jolloin sinä lepää. That's the things you observe and celebrate. On kysymys asioista, joita... The feast. Those are the things you eat. Not the temple. Niissä juhlissa on kysymys siitä, että sinä syöt, mitä sinä nautit. You don't need a temple to do any of that. Ei sinä tarvitse siihen temppeliä. And so therefore the book of Hebrews is, what are we going to do now? There's no temple. Eli hebrealaiskirja kertoo siitä, että mitä me nyt teemme, kun ei ole temppeliä. Okay, so, hope that helps that. Thank you very much. You're welcome. You are very nice. You are very nice. Yes. Mikä olisi oikea tapa sanoa näille ihmisille, kun tulee se kysymys, että mihin sinä kuulut? What would be the right answer for those who come to ask you, where do you belong to? Good question. I get that all the time. We get that all the time. Tätä me kuullaan kaiken aikaa. We don't have a good answer. Let me give you, can I give you just a little bit of history? Nyt vähän historiaa. Because a lot of people don't know the history of the Hebrew roots thing. Koska monet eivät tunne historiaa, mitä tulee hebrealaisiin juuriin. So it always helps to understand a little bit of history. Niinpä, että saamme hieman tietää historiasta, niin se tulee auttamaan meitä. Going back to the 1940s. Mennäänpä 1400-luvulle. 1940-luvulle. Even though there's always been a remnant of God's people. Aina on ollut jäännös, Jumalan kansan jäännös. Up till the 1940s. 1940-luvulle asti. There was no building you can go to. Ei ollut rakennusta, minne voit mennä. There was no building to go to. Ei ollut. That said Messianic synagogue on it. Jossa oli semmoista rakennusta, jossa lukisi, että messiaaninen synagoga. And so a man by the name of Martin Chernoff. Mies nimeltä Martin Chernoff. Who was the father. Joka oli. Of Joel Chernoff and David Chernoff. Joel Chernoff ja. They're the messianic group Lamb. You may have heard of them. Musicians. Kaksi muusikkoa ja heidän isänsä tämmöinen messiaaninen liikehdintä alkoi 1940-luvulla. Okay. Those in Hebrew roots really know who those people are. Chernoff. Okay. Mm-hmm. You will learn if you keep doing this. Okay. Okay. He opened the first building called Messianic Synagogue. Tämä vanhempi senior Chernoff avasi rakennuksen, jonka nimi oli messiaaninen synagoga. Now messianic. Messiaaninen. Means things concerning the Messiah. Se tarkoittaa asioita, joilla on tekemistä Messiaan kanssa. That's why we call it messianic. Ja sen tähden kutsumme sitä messiaaniseksi. That's really all it means. Sitä se tarkoittaa. And so Martin Chernoff and people like him. Martin Chernoff ja hänen kaltaisensa ihmiset. Are called messianic Jews. Heitä kutsutaan messiaanisiksi juutalaisiksi. A messianic Jew. Messiaaninen juutalainen. Who is one who is Jewish by birth, by blood. Hän on syntyjään juutalainen perepuolesta. That believe in the Messiah. Joka uskoo Messiaaseen. Okay. Which is all the first 12 apostles. Niin kuin ensimmäiset 12 apostolia. All the first 12 disciples.
kaikki nämä 12 opetuslasta. Were all Jewish by birth. He olivat syntyjä juutalaisia. And believed in the Messiah. Ja he uskoivat Messiaaseen. Yes, I don't want to get too complicated. And so they started the synagogue. Yeah. In the 1940s. 1940-luvulla he perustivat synagogan. Now let's move into the 1950s. Mennäänpä seuraavalle vuosikymmenelle, 1950-luvulle. Meanwhile, they're going to the Christian leaders in the 1950s. Sen aikana he menivät näiden kristillisten johtajien tykö. Trying to explain to them that they are all one body. Yrittivät selittää, että mehän olemme yhtä ruumista. But the Christians rejected them. Kristityt vastustivat heitä. Because they believed in keeping the Torah. Koska he uskoivat Tooran pitämiseen. Just like the first 12 apostles did. Aivan samalla tavalla kuin 12 ensimmäistä apostolia. So they spent the next 30 years. Niinpä he viettivät seuraavat 30 vuotta. Trying to convince the Jewish leaders. Koettaen vakuuttaa Christian leaders. Kristityt johtajat. That they were believers as well. Että kyllä hekin ovat uskovia. But they kept rejecting them. Mutta kristityt jatkoivat sitä torjuntaa. Meanwhile, another organization comes out of them called Jews for Jesus. Sinä aikana ilmestyi uusi organisaatio, jonka nimi on Jews for Jesus, eli juutalaiset Jeesuksen puolesta. So they kept meeting with the Christian leaders. He tapasivat näitä kristittyjä johtajia. Opening up their New Testament. Avasivat Uuden testamenttinsa. And showing them that in the New Testament. Ja selittivät, että Uudessa testamentissa. After Yeshua rose from the dead. Sen jälkeen, kun Yeshua nousi kuolleista. The Jewish believers. Juutalaiset uskovat. We're still keeping the commandments of God. He pitivät edelleen Jumalan käskyjä. That in the book of Acts nothing has changed. Elikkä apostolien teoissa ei mikään ole muuttunut. Finally in the 1970s. Ja sitten 1970-luvulla. Some of the Christian leaders began to understand. Jotkut kristityt johtajat alkoivat ymmärtää. And so they began to invite them to become part of their conferences and so forth. Ja he alkoivat kutsua heitä esimerkiksi konferensseihinsa. Seminars. So they had convinced them that just because they believed in the Messiah, elikkä he onnistuivat vakuuttamaan, että kun he uskovat Messiaaseen, doesn't mean that you don't keep God's commandments anymore. Se ei tarkoita sitä, että ei enää sitten pidetäkään Jumalan käskyjä. Now come along people like us. No niin sitten tulee meidän kaltaisiamme ihmisiä. Assuming that most of us aren't Jewish. Joista useimmat eivät ole juutalaisia. Who are going to some of these synagogues. Menevät joihinkin näihin synagogiin. Messianic synagogues. Siis messiaanisiin sellaisiin. And worshiping with them. Ja palvovat heidän kanssaan, rukoilevat heidän kanssaan. And we started listening to what they were teaching. Ja aloimme kuunnella, että mitä he oikein opettavat. And they were saying. Ja he sanoivat. That the commandments are only for Jewish believers in the Messiah. Että nämä käskyt ovat vain niitä juutalaisia varten, jotka ovat Messiassa. So if you were not a Jewish believer. Eli jos et ole juutalainen uskova. The commandments are not for you. Eivät nämä käskyt sinulle kuulu. And so we began to sit back and go, well, now wait a minute. That's not what the New Testament says. And so we began to quote the same passages they did to the Christian leaders. And we've been doing this for about 40 years now. And we are still not accepted. So back in the 1970s and 1980s. Ja niinpä 1970-luvulla ja 1980-luvulla. The messianic believers. Messiaaniset uskovat. Didn't know what to call themselves either. Eivät enää tienneet, miksi kutsua itseäänkään. So the 1970s and 1980s. Ja 80-luvulla ja 90-luvulla. Some people call themselves Hebrew Christians. Jotkut alkoivat kutsua itseään hebrealaisiksi kristityiksi. Some used Christian Hebrews. Jotkut kutsuivat itseään kristityiksi hebrealaisiksi. Some just messianic. Jotkut vain messiaanisiksi. And then the Hebrew roots people come along. Ja sitten tuli nämä hebrealaiset juuret. And now that makes it even worse. Ja tästä tulee vielä pahempi. Or harder. Tai ainakin vaikeampi paketti. Because we have to take the word Jewish out of there. Koska nyt tästä on jätetty sana juutalainen pois. Because we're not Jewish. Koska emme ole juutalaisia. We're not that natural tree in Romans chapter 11 is not a Jewish tree. Eli emme ole sitä luonnollista öljypuuta, mistä kertoo roomalaiskirje 11. It represents Israel, the nation Israel. Se kertoo ja edustaa luonnollista Israelia, kansaa. And who is Israel? Kuka on Israel? All those who come from the loins of Israel. Kaikki, jotka tulevat tästä Israelin juuresta.
who believe in the God of Abraham, Isaac, and Jacob, jotka uskovat Abrahamin, Isakin ja Jaakobin Jumalaan, and all the strangers and sojourners that join themselves with them. Ja kaikki ne muukalaiset, jotka tulevat ja haluavat liittyä. That's always been Israel. Tämä on aina ollut Israel. And so therefore, niinpä, this presents the difficulty why, because religious systems, they want a title. That's a Greek thing. Uskonnolliset systeemit haluavat aina jonkun otsikon. They like the titles and things. He tykkäävät otsikoista kovasti. And so, if you don't give them a title, ja jos sinä et anna heille jotain otsikkoa, which is, he said, is Greek thinking, they don't know what pigeons are. Niin, joka on semmoinen ilmaus kreikkalaisesta ajattelutavasta. Then they get all frustrated. He turhautuvat oikein kovasti. So when people ask me, ja kun ihmiset kysyvät minulta, I tell them I'm messianic. Kerron, että olen messiaaninen. What's wrong with that word? And sometimes Hebrew roots, but messianic. I use the word messianic. Messiaaninen, ehkä joskus hebrealainen. It's a perfectly wonderful word. Se on ihan hieno sana. Do you believe in the Messiah? Uskotko messiaaseen? That's all messianic means. Sitä messiaanisuus tarkoittaa. But see, a lot of times the messianic Jews think you've stolen something from them. Usein messiaaniset Jeesus tuntuu, että heitä on varastettu jotain. And that's the problem with the Jewish people. Ja tässä on se ongelma. And the messianic Jews. Kun ajatellaan juutalaista kansaa ja messiaanisia juutalaisia. If you read their books, jos luet kirjojaan, to them it's an identity thing. Heille on kysymys identiteetistä. Because from their point of view, heidän kannaltaan, keeping commandments, käskyjen pitäminen, is what identifies them as Jews. Identifioi heidät juutalaisina. And so therefore, if you're not a Jewish, if you're not Jewish, jos et ole juutalainen, and you're keeping the commandments, ja pidät käskyjä, you've stolen their identity. Heistä tuntuu, että olet varastanut heidän identiteettinsä. And so what happens? Niinpä mitä on mitä tässä tapahtuu? If somebody has something that you think belongs to you, jos jollain on jotain, minkä sinä olit ajatellut, että se kuuluu vain sinulle, you get jealous. Niin sinusta tulee kateellinen ja mustasukkainen. If someone has my wife, kuten jos joku yrittäisi koskea vaimoani, some other man, joku toinen, starts making advances to my wife, alkaa lähestyä vaimoani, that's my wife. Minun vaimostani on nyt kysymys. He has something that only belongs to me. Hän kuuluu vain minulle. Hänellä on sellaista, joka so todellakin kuuluu vain minulle. So we get jealous. Kyllä tulee mustasukkaisia. The Bible says that God is a jealous God. Ja Raamattu sanoo, että Jumala on mustasukkainen Jumala. Why? Miksi? Because if you're worshiping another God, koska jos menet rukoilemaan muita jumalia, and he believes that you're his child, or he's your child, you are his child, olet hänen lapsensa, then other gods have something that belongs only to God. Ja niillä, and so if you're worshiping other gods, jos rukoilet muita jumalia, God gets jealous. Niin Jumala tulee mustasukkaiseksi. Now in the book of Romans chapter 11. Roomalaiset 11. Yeah. It says that you and I, sinä ja minä, are supposed to make Israel, the Jews, jealous. Meidän tulisi tehdä Israel kateelliseksi. Herättää kiivauteen. So how do you make someone jealous? Millä teet toisen kateelliseksi? You have something they think only belongs to them. Sinulla onkin jotain, mitä he ajattelevat, että kuuluu vain sinulle. And so then when they see us keeping the commandments, kun he näkevät, että me pidämme käskyjä, they get jealous because they believe the commandments are only for them. He tulevat mustasukkaiseksi. So that's our, he ajattelevat, että he käskyt kuuluvat vain heille. So that's our responsibility. Se on meidän vastuullamme. We're supposed to make them jealous. Raamatun mukaan meidän pitää tehdä heidät kateelliseksi. Herättää kiivauteen. So in the long run, there's nothing in the Bible that says you shall be called that. Well, yes, there is. Sons of the living God. Yeah, there's one passage in your Bible in the book of Hosea. Hosean kirjassa on jae, joka kertoo siitä, että miksi kutsutaan. And it says when the scattered tribes come back. Kun siellä sanotaan, että kun ne hajallaan olleet heimot tulevat takaisin. And join themselves with Judah. Ja liittyvät Juudaan. You shall be called. Silloin teitä kutsutaan sons of the living God. Elävän Jumalan lapsiksi. And the only reason a lot of people in the Hebrew movement don't use that phrase. Ja ainoa syy siihen, että monet hebrealaisten juurten liikkeessä eivät käytä tätä jaetta. Because it doesn't sound Hebrew. Se ei kuulosta heidän mielestään tarpeeksi hebrealaiselta. But the reality is that is who we are. Mutta todellisuudessa me olemme juuri näin. We are sons of the living God. Elävän Jumalan lapsia.
That's really all we ever need. Tässä on kaikki mitä me tarvitsemme. Okay. Mulla on sitten kysymys. Okay. Mä en tiedä kuinka selkeästi mä nyt tätä osaan ilmasta. Tämä on big one. Liittyy lopun aikoihin ja tuhatvuotiseen valtakuntaan. Thousand years. Eli kun pyhät on otettu ylös, the saints taken up. Mä nyt ihan, tässä on vähän erilaisia näkemyksiä, mutta Israelin kansan tarkoitusperä toteutuu. The meaning of the nation of Israel. Purpose. The purpose. Joo. Yes. Evankelioida maan, ne on nimenomaan niin kuin Israel. Ja pyhät on niin kuin about Israel to tell a gospel, good news everywhere and saints somewhere. All nations. Mm-hmm. They should evangelize all the nations. Yeah. Israel. And they are really Israel. Israel. You mean so that? This last, just last six. So what about those saints? Mitä niistä niin, kyvistä? Koska nehän on niin kuin, tässä on nyt erilaisia, täytyisi olla, tässä on vähän erilaisia niin kuin näkemyksiä, mutta siis on ollut ylöstempaus. So called rapture. Ja on antikristuksen aika. Ja sitten Israel tulee niin kuin kansakuntana tajuamaan, että he ovat ristiinnaulittuneet Messias. And Israel as a nation will realize that they have crucified the Christ. Yes. Ja. They will look upon him and they appear. Ja öljymäki jakan visejärjestyksessä nyt menee. Mountain of Olives. Ja Messias tulee takaisin. And he'll come back. Ja sitten tapahtuu tämä, onko nyt siitä se tuhatvuotinen valtakunta. Mm-hmm. What's the question? Well, okay. I'm trying to figure out. Siis tässä on nyt kaksi juttua, että on ne pyhät, mä on sitten kristityt tai näin, mutta sitten Israelin kansa tekee sen evankelioimisen. About the concern, the concern seems to be that the Israel is proclaiming the good news and about where are those saints then? Yeah. The 144,000? Yeah. The purpose of the nation of Israel will happen, which stopped long ago. Yeah. That's the, how do you put these things? Okay. First let me say this. Glad they didn't ask me that. Well, I'm going to kind of answer the same way. Please, I mean no disrespect. Ei mitenkään kunnioittavasti. But when it comes to the tribulation, mutta mitä tulee tähän ahdistuksen aikaan? The things that happen in the millennium. Ne asiat, jotka tapahtuvat tuhannen vuoden aikana. The things that happen after the millennium. Ja ne asiat, jotka tapahtuvat jälkeen tuhannen vuoden. I leave that up to the prophecy teachers. Tämän asian minä jätän profetian opettajille. I am not firm in my complete understanding of the order of that either. Minä en ole näiden tapahtumien aikajärjestyksen asiantuntija. So I don't. I'm not dogmatic about that. Yeah. But the main thing was that there are two Israelites and those Christians. They are. That's the question. Yeah. Elikkä niinku että Messias on öljymäellä ja sitten on edelleen kaksi porukkaa vai? Niin. Elikkä about if he is back on the Mount of Olives, and will there then be two groups? Nation of Israel and some saints somewhere. Okay. That's the question. Christian people somewhere. That's precisely why I do not address that question. Ja tässä on juuri se syy, miksi minä en aio nyt puuttua tähän kysymykseen. Because it depends on who is where and who is who. It's
It depends on whether you believe that there's a tribulation and a millennium, or no tribulation and just a millennium. So many factors involved. I cannot answer that question. Tässä on niin monia tämmöisiä tekijöitä, joista on vaikea saada kiinni. Tämmöisiä muuttuvia tekijöitä, kuten että onko ahdistus ja minkälainen se on ja milloin se on. Ja... But no matter what is that, but it's the nation of Israel evangelizing other nations. That's what we have. Do you see that? Okay, it's my... Puolivuotisen valtakunnan aikana, tuleeko siellä olemaan Israelin kansa, joka kertoo hyviä uutisia kaikille muille kansoille? Will there be a nation of Israel telling good news after he has come back? I do agree with that. Kyllä. That's my belief. Näin uskon. As that they, this is after they look upon him who they have pierced. Sen jälkeen, kun he katsovat, luovat katseensa häneen, jonka he ovat lävistäneet. And they believe on him. Ja uskovat häneen. And so if the Messiah comes at the beginning of the millennium, jos Messias tulee tuhannen vuoden valtakunnan alkajaisiksi, then we still have 1,000 years to go. Meillä on vielä tuhat vuotta edessämme. And so it depends upon the timing of all those things. Elikkä nyt on kysymys ajoituksesta. As to whether they're, who's left upon the earth and who's not left upon the earth. Siitä, kuka on maan päällä ja kuka ei ole. Okay, I believe that the 144,000. Uskon, että 144 000. Who are going to evangel, who are going to spread the gospel throughout the earth. Tulevat kertomaan hyviä uutisia eri puolilla maailmaa. They're all believers from those 12 tribes. Ja kaikki 12 heimon uskovat. You all believe, but see, that's the whole thing. Is it? You know, that's my problem with these kind of questions. That's why I stay away from them. I'm sorry, I don't mean any disrespect. But there's 10 different views, 100 different views. Tästä asiasta on 10 tai 100 erilaista näkemystä. Anteeksi, en halua olla aika kunnioittava, mutta haluan pysyä erilläni täällä tämän kaltaisesta kysymyksestä. And I do have my beliefs, so it doesn't mean they're even right. Minulla on joitain näkemyksiä ja uskomuksia, mutta ei se tarkoita sitä, että olisin oikeassa näiden kysymysten kanssa. Mä haluaisin kysyä, että parilla sanalla se apostolien teot 15. Acts 15. Mm-hmm. Kun Pietari puhuu tästä, mikä on se jouk? Kuinka se suomessa on jouk? Yes. Yeah. Ja, kun Pietari puhuu siitä ikestä. Oho, sorry. Wrong language. Peter speaks about the yoke, which they want to put a yoke under. The question comes many times, what's the yoke? Maybe you can okay, explain. Okay, okay, yeah, thank you. Yeah, it's in Acts chapter 15. Yes. The context of Acts chapter 15. Tämä asia yhteys tässä apostolien teon 15. luvussa. Is that these, the Jews, his brothers in the flesh, hänen juutalaiset veljensä lihan puolesta, are coming down from Jerusalem ovat tulossa Jerusalemista, and telling them that they have to, in order to be saved, they have to be circumcised and keep the commandments. Ja nämä juutalaiset, kun tulevat Jerusalemista, kertovat heille, että jos on tarkoitus tai haluatte tulla pelastetuiksi, niin teidän täytyy tulla ympärileikatuiksi ja pitää kaikki Mooseksen Tooran käskyt. So what these brothers in the flesh are telling the new Gentile believers. Elikkä nämä juutalaiset lihan puolesta ovat kertomassa uskoville, jotka ovat tulleet pakanoiden joukosta. It says you have to keep the commandments in order to enter into the covenant. Teidän täytyy pitää käskyt, jos aiotte päästä sisälle valtakuntaan. But they know. Mutta he tietävät. That no one ever got into the covenant by keeping commandments. Mutta he tietävät, että kukaan ei ole ikinä päässyt valtakuntaan sen perusteella. Liittoon sen perusteella, että ovat pitäneet. So you're putting a yoke on these new believers. Ja niin he olivat pistämässä sitä iestä näiden niskaan. Okay, that's long. That even our fathers couldn't do. Semmoista iästä, jota eivät meidän isämmekään pystyneet pitämään. So if our fathers couldn't get into the kingdom by keeping commandments. Jos eivät isämmekään pystyneet tulemaan valtakuntaan sen kautta, että pitävät käskyt. Why are you telling the Gentiles that that's what they must do? Miksi te sitten näille muista kansoista tuleville tämmöistä opetatte? So that's what's going on in Acts chapter 15. Yeah. Mm-hmm. Okay. Yes. Jos haluatte Suomeen perustaa seurakunta, niin mitä se tarkoittaa käytännössä ja mitä tarkoittaa sana kehila? If we would like to arrange a congregation in Finland, how would it happen in practice? And what does the word kehila mean?
Kehila, Hebrew word, Kehila. What does okay. it mean? Okay. So Kehila, which comes from Kahal. Sen juuri on Kahal. Means a gathering. Se tarkoittaa yhteen kokoontumista. And it's generally translated in your Old Testament. Ja se yleensäkin käännetään täällä vanhojen kirjoitusten puolella. As an assembly or a congregation. Assembly, niin yhteen kokoontuminen tai... But the Greek word that translates that in your Old Testament. Mutta se kreikankielinen sana, kreikankielisessä käännöksessä näyttää sitä vanhempi puolta. Is ekklesia. On ekklesia. Ekklesia is the word translated in your New Testament as church. Ja se käännetään Uudessa testamentissa sanalla kirkko. So when you go back to the language in which the Bible is written in. Kun menet takaisin siihen kieleen, jolla Raamattu on kirjoitettu. The word for church. Se sana. Sana kirkko varten. Is all over the Old Testament. Se sana on siellä pitkin koko näitä vanhoja kirjoituksia. The church actually appears more times in the Old Testament than it does in the New Testament. Itse asiassa se sana löytyy useammin täältä vanhemmalta puolelta kuin Uuden testamentin puolelta. It's just not translated as church. Mutta sitä ei ole käännetty sanalla kirkko. It's translated as a congregation or an assembly. Hei, häiritsee vähän kuin. Elikkä se on käännetty sanalla yhteen kokoontuminen. Ja, tai seurakunta, eikä kirkko, koska englannissa siis, in Finnish we don't have sana kirkko, church, but something like congregation. Kirkko is church, kirko. But in New Testament in Finnish we have the word congregation very much, oh, seurakunta. Okay, okay. Cool. In the original languages of your Bible, yes. It's all the same word. Yes. Eikä kirkossa. Let me finish this question here first. And so what does it look like? Is that what you're asking? What does that look like today? How would it be arranged and what would be the way? What is involved in the creation of the... To restore that? Yes, to have a group. Well, here's the problem. That's the same one. Because of the exile, because we're scattered all over the nations of the earth. Tämän pakkosiirtolaisuuden takia, koska meidät on hajotettu ympäri maailmaa. And we're living in different cultures. Asumme ja elämme erilaisissa kulttuureissa. We cannot take, can I put it in computer terms? Nyt käytän vähän tietokoneterminologiaa. We cannot take our mouse. Me emme voi ottaa hiirtä käteen ja and go back to the Old Testament in the wilderness. Ja mennä sinne erämaahan Mooseksen kirjoihin. Or even into the first century. Eikä edes ensimmäiselle vuosisadalle. And click. Ja painaa hiiren näppäintä. Drag and paste to 2015. Ja copy paste sieltä sitten tähän nykyaikaan. Because we're scattered all over the nations of the world. Koska me olemme hajautuneita eri puolille maailmaa. So we're all really just doing the very best we can. Me teemme täällä nyt sitten parhaamme. To apply the principles in the first century. Toteuttaaksemme näitä periaatteita, joita ensimmäisen vuosisadan uskovat toteuttivat. I mean, obviously when we read the New Testament. Ilman muuta, kun luemme Uutta testamenttia. They are teaching in the assemblies. Kyllä he opettivat tällaisissa paikoissa, minne he kokoontuivat yhteen. They are singing hymns and praises in the assemblies. Lauloivat lauluja. Kokoontumisissaan. They were even gathering offerings in the assemblies. Ja he keräsivät myös uhrin. So we know those things are what they were doing in the first century Jerusalem or first century times. Kyllä me tiedämme mitä he tekivät siellä ensimmäisen vuosisadan aikana. But when it comes to offerings and tithes, mutta mitä tulee kymmenyksiin ja uhreihin? They could only apply the principles of the Old Testament. Ne voivat vain soveltaa näitä periaatteita, jotka tulevat täältä näistä pyhistä kirjoituksista ennen Uutta testamenttia. Because in the Tanakh or the Old Testament. Tanakh, tämä vanhempi testamentti. They're all in one place at one time. Niin, ne oli aina yksi paikka siellä aikana. With Moses and 70 elders. Yhdessä paikassa. Esimerkiksi silloin kun oli Mooses ja 70 vanhinta. So we can't tithe even exactly the same way they did in the Old Testament. Emme pysty edes kymmenyksiä keräämään samalla tavalla kuin he siellä keräsivät. Can I go ahead and say goodbye? Okay. Say goodbye. Hän haluaa sanoa hei hei.
Thank you for coming. Thank you. We have to go. I understand. Yes. You have a life to live, right? Oh, thank you. Thank you. Thank you so much. Thank you all for coming. Okay? I understand. You still have a life to live. Okay. Am I close? I know what you're saying. At first I thought, whoop, but now I know what you're saying. Yeah. So the whole idea is that what you're saying is nobody keeps all the commandments. And so that's Paul knew that too. And because nobody keeps all the commandments, if that's the means by which they enter the covenant, then you're all going to fail. Because nobody keeps the commandments. As a matter of fact, the Bible says that Yeshua kept the commandments. Because 1 John tells us that sin is transgression of the Torah. And the book of Hebrews tells us that Yeshua did not sin. So therefore, he did not transgress the Torah. But Yeshua didn't keep all the commandments. You understand what I mean? That's not technically the same thing. Because there are commandments for women. There are menstrual cycles. Or whatever you want to call it. Commandments for women having female children as opposed to male children. Yeshua did not keep those. But yet the Bible still says he kept the commandments. If you love me, obey my commandments. But that's because of the cultural meaning of the word keep. The phrase keep the commandments. The model for that is in the garden. The exact same word is used in the garden. Adam was told to keep the garden. The word keep in Hebrew means to guard or to protect your garden. So Adam was told to protect the garden. And watch over. So to keep the commandments means to guard them and watch over them. Se, että pidetään käskyt, niin se tarkoittaa, että vartioidaan niitä ja suojellaan niitä. Because the Bible says over and over and over again, they're the issues of life. Koska Raamattu yhä uudelleen ja uudelleen sanoo, että tässä on kysymys elämästä. In the garden, Adam was not eating meat yet. Siellä puutarhassa Adam ei vielä syönyt lihaa. So that garden was their whole life. Elikkä se puutarha oli elämää. So he was told to watch over the garden. Ja Adamin tehtävä oli vartioida. If you're protecting the garden, kun sinä olet vartioimassa sitä puutarhaa. You don't let a stranger come into the garden. Et päästä muukalaisia sinne. And so the adversary came into the garden. Ja se vastustaja tuli sinne. So he already broke the first commandment. Eli Adam oli siinä vaiheessa jo rikkoi. He was to guard the garden. Hänen tehtävänsä oli vartioida sitä puutarhaa. And he didn't do it. Hän ei tehnyt sitä. So an adversary comes in. Se vastustaja pääsi sinne. Deceives Eve. Petti Eevaa. And the whole mess starts right there. So the concept of keeping the commandments in the language of the people who wrote the commandments is to guard and watch and protect them. But the Pharisees, the religious system of the day, was saying in order to be saved, he sanoivatkin, että pelastuaksenne. You have to believe in Jesus or Yeshua. Teidän pitää uskoa Yeshuaan. And keep all commandments. Ja pitää ne kaikki käskyt.
But no one's ever entered the covenant by keeping commandments. Mutta kukaan ei ole ikinä päässyt sisäpuolelle liittoon sillä hyvällä, että pitää käskyjä. Because we don't keep them all. Me emme pidä niitä kaikkia. So therefore, no one can enter into the covenant. Kukaan ei pääse liittoon. All of us fall short of the glory of God. Kaikki olemme Jumalan kirkkautta vailla. All of us stand guilty before a mighty God. Kaikki seisomme syyllisinä kaikkivaltiaan Jumalan edessä. And so from the very beginning, niinpä ihan alusta lähtien, the means by which to enter the covenant, se keino, millä voi päästä liittoon, has always been by the blood of the Lamb. On aina ollut karitsan veri. The blood of the Lamb has always been the means by which to enter the covenant. Karitsan veri on aina ollut se tie, jolla päästään and liittoon. So when you enter the covenant, kun tulet liikkoon. When you enter God's house, kun tulet Jumalan huoneeseen. Paul said that there's only one God and one Father. On ainoastaan yksi Jumala, on ainoastaan yksi Isä, sanoi Paavali. We all enter into the same house. Kaikki samaan taloon. We all enter the house the same way. Kaikille on vain sama tie. By the blood of the Lamb, by grace through faith. Karitsan veri ja armosta uskon kautta. And now the question is, what are the rules of the kingdom? No, mitkä sitten ovat? What are the rules of the home? Mitkä ovat tämän kodin säännöt? And it's the same for the Jews as it is for the Gentiles. Se on sama sekä juutalaisille että muille kansoille. Because there's only one body and one spirit from the very beginning. Koska on vain yksi ruumis ja yksi henki alusta lähtien. So Paul's own brothers in the flesh. Paul ja veljet lihassa. Are teaching that you enter the kingdom by keeping commandments. Niin ensin opetti näitä, että liittoon päästään käskyjä pitämällä. But nobody ever entered the kingdom by keeping commandments. Kukaan ei ole ikinä päässyt liittoon pitämällä käskyjä. As a matter of fact, I take that back. Vedetään tähän takaisin. There is one person. Yksi ihminen löytyy. Yeshua the Messiah. Yeshua Messias. The only one perfect out there. Yes, sir. Yeah, I'm a Sunni. Yeah, I understand. So yes. That's why. Miten hän selittää tämän apostolien tekojen kohdan, missä Pietari saa tämän näyn, kun se lasketaan se, mitä se nyt on, lasketaan taivaasta, jos on niitä nilviäisiä, teurasta ja syö. Että onko se pelkästään symboli, miten hän selittää tämän kokonaisuuden? Like to, you can remember all that. Here an explanation for the event when Peter was on the roof and there was the cloud coming. Oh, yeah. Yes, yeah. That, with all those. Okay. Yeah. Teurasta ja syö. Slaughter and eat. Mm-hmm, mm-hmm, mm-hmm. What is it all about? As a matter of fact, I'm surprised nobody asked that question. Yeah, I'm very wise women, you know. Yeah, because that's what that ruokaa. Hän sanoi, että hän on yllättynyt, miksi ei kukaan ole kysynyt tätä, tai yllättynyt, ei kukaan kysynyt tätä. Se on kysymys kokonaisuudesta, mitä mä kysyn. That's always one of the very first questions asked. Tämä on yleensä ensimmäinen kysymys, mitä kysytään. Do you mind if I say that? At the beginning, it's in Acts chapter 10. Kun mennään ihan apostolien tekojen 10. luvun alkuun. At the beginning of the chapter, siinä luvun alussa, you have a non-Jewish believer from Italy, an Italian. Siellä on ei-juutalainen uskova. His name is Cornelius. Cornelius. Some people believe that this is actually the first non-Jew that got saved after the book of Acts. Monet uskovat, että tässä on ensimmäinen ei-juutalainen, joka pelastui. At least it's the first one recorded. Ainakin ensimmäinen, josta on tehty tämmöinen, siis meillä on dokumenttia olemassa. And so, raporttia. Cornelius was called a righteous Gentile. Ja häntä kutsutaan vanhurskaaksi pakanaksi, Jumalaa pelkääväiseksi suomenkielisessä. God-fearing. So, okay, Cornelius, then the Bible goes on to say, I need to read it. I don't want to mess it up. Acts chapter 10. Okay, Cornelius has a vision. Corneliuksella on näky. About the ninth hour of the day. Siellä 9. hetkellä päivää. And God comes into him. Jumala tuli hänen tykönsä. And he says, sanotaan, että se oli enkeli. He says, Cornelius. Hän sanoi, Cornelius. And he said, what is it, Lord? Ja hän sanoi, mitä on Herra?
He says, you have prayed to me and these things have come to me. Sä olet rukoillut ja ne rukoukset on tulleet minun eteeni. So he says, in answer to your prayer, ja vastauksena rukoukseesi, he's going to send men to Joppa to Peter. Häntä käsketään lähetämään miehiä Joppeen Pietarin luokse. Who is lodging there at the time? Joka on siellä kaupungissa oleskelemassa. And so the very next day, verse 9, they went on their journey to get Peter. Ja seuraavana päivänä he matkustivat, jää 9, he matkustivat Pietarin luokse. Now Peter is in Joppa. Ja Pietari on siellä Joppessa. And he doesn't know anything about Cornelius yet. Mm-hmm. Eikä hän tiedä mitään Corneliuksesta. Just want to give the background. Kerrotaan tässä vähän tätä taustaa. And so Peter went up on the housetop to pray about the sixth hour. Pietari meni kuudella hetkellä sinne talon katolle rukoilemaan. And he became very hungry. Hänelle tuli kova nälkä. And he fell into a trance. Ja hän joutui hurmoksiin. And he had a dream. Ja hänellä oli sinne. And he saw heaven open. Hän näki taivaan avoinna. And a certain vessel descending unto him. Ja hän näki tulevan alas astiaan. As it had been a great sheet knit at the four corners, let down to earth. Ikään kuin suuren liinavaatteen, joka neljästä kulmasta laskettiin maahan. Now the sheet, ja nyt tämä liina, is going to the four corners. Se on, niin kuin menee kolmeen kulmaan. Ei kun neljään kulmaan siis hyvänä. We already know from the prophecies of the Old Testament. Ja tiedämme niin sanotun vanhan testamentin profeetoista. That the house of Israel was driven to the four corners of the earth. Että nämä Israelin sukukunnat hajotettiin maan neljään suuntaan. So from the four corners, näistä neljältä kulmalta, comes down this sheet. Sieltä se liina tulee alas. There's all kinds of clean and unclean animals in the sheep. Ja siinä on kaikenlaisia puhtaita ja epäpuhtaita eläimiä. And then the spirit says to him, rise, Peter, kill and eat. Nouse Pietari, teurasta ja syö. But Peter said, not so, for I have never eaten anything unclean. Ja Pietari sanoi, no eipäs ainaskaan, minä en ole ikinä syönyt mitään epäpuhdasta. So the vision tells Peter to rise and eat. Elikkä tämä näky käskee Pietaria nousemaan ja syömään. Now remember the purpose of this mission. Muistetaan nyt, että mikä tämän mission tehtävänä oli, tarkoituksena. Is to get Peter to come to Cornelius. Elikkä tarkoitus on se, että saada Pietari menemään Korneliuksen luo. So three times the vision is going to say, rise up and eat. Elikkä kolme kertaa tulee näky, jossa sanotaan, että nouse ja syö. And Peter refuses to do it. Ja Pietari kieltäytyy. Why? Miksi Pietari kieltäytyy? Because the commandments say you don't eat unclean things. Koska on selvä käsky, että tällaisia ei syödä. So Peter doesn't understand the vision. Ja Pietari ei ymmärrä tätä näkyä. Verse 17. Jae 17. What could this vision mean? Mitä tämä näky voisi oikein tarkoittaa? He doesn't understand why God would tell him to get up and eat something unclean. Ei hän ymmärrä, miten Jumala voisi tulla ja käskeä, että syö jotain epäpuhdasta. So Peter doesn't understand the vision. Ei Pietari ymmärrä tämmöistä näkyä. And so later on, ja niinpä myöhemmin, the vision is going to tell Peter to go to see Cornelius. Sitten siellä sanotaan, että mene sinne Korneliuksen luokse. And so Peter goes to see Cornelius. Ja Pietari lähtee tapaamaan Korneliusta. And he fell down and Cornelius falls down at Peter's feet and worships him. Ja kun Pietari tulee Korneliuksen luokse, niin Cornelius kumartuu maahan ja rukoilee Pietaria. And Peter says, stand up, I'm just a man just like you are. Ja Pietari sanoo, nouse ylös, mä oon ihminen, ihan kuin sinäkin. So when he talked with them, he found many people were come together. Ja kun he puhuivat, niin hän huomasi, että siellä oli paljon ihmisiä koolla jo. So Peter has now been shown what the vision means. Ja nyt tämä Pietari saa ymmärryksen siitä, mitä tämä näky tarkoitti. Because when he first got the vision, he didn't understand what it meant. Kun se näky ekaan kerran tuli, niin Pietari ei yhtä ymmärtänyt, mistä on kysymys. But the Lord's going to tell him what the meaning of the vision is. Mutta Herra aikoo kertoa hänelle, mistä on kysymys. And he says, you know how it is an unlawful thing for a man that is a Jew to keep company with those of another nation. Ja Pietari sanoi, että te tiedätte, että se on lain mukaisen jollekaan käy päinsä, että pitäisin yhteyttä pakanoiden kanssa, niitä jotka ei ole liitossa. Mikä tässä on tämä täsmälleen? Now the Torah does not say, mutta oikeasti Torassa ei sanota, that a Jew can't sit down with a man of another nation. Etteikö juutalainen saisi muka istua samaan pöytään. The Pharisees taught that. Tämä oli pakanoiden käsky, jota fariseusten käsky, jota Pietari siteerasi, että te tiedätte, että se on luvatonta, että ei oikeasti juutalaiset saisi istua samaan pöytään.
Pietari siteerasi sitä, mutta oikeasti se oli fariseusten kesken. Okay. Sorry, but was there the answer of Lord when he was on the roof that which I have minkä minä olen puhdistanut, älä sitä älä sano epäpuhdasta. About what I have cleansed, don't you call it unclean? About the answer came three times. Yeah, on the but roof. He's not talking about what's in the sheet. He's the talking answer, about Cornelius. Yes, yes. Hän ei ole puhumassa siitä, että niistä eläimistä, mitä siinä on, vaan oikeasti se tarkoittaa Korneliusta. Eli mikä on kutsuttu. So the Lord's going to explain the vision to Peter. Eli Herra tulee selittämään tämän Pietarille, että kysymys on Korneliusta. It's because the vision is telling him about a man named Cornelius, a man. Tämä näky kertoo miehestä, jonka nimi on Cornelius. Who is now a believer. Joka on nyt uskova. Now Cornelius was taught. Ja Kornelijukselle opetettiin. That Jews were not to sit down with a brother of another nation. Että eihän juutalaiset saa istua samaan pöytään pakanoiden kanssa. But Peter says God showed him. Että, okay. Että Jumala on näyttänyt minulle. That I'm not to call him unclean. Että en minä saa kutsua Korneliusta. Because God cleansed him. Koska Jumala puhdisti hänet. Of all of the creation of God. Kaikesta Jumalan luomakunnassa. Only men can choose. Vain ihminen pystyy valitsemaan. Animals cannot choose. Eivät eläimet pysty valitsemaan. Flowers cannot choose. Eivät kukkaset tee valintoja. Trees cannot choose. Eivät puut valitse. Only people can choose. Vain ihmiset kykenevät tekemään valintoja. And so he shows him a vision. Ja niinpä hän näytti hänelle näyttää. Of clean mixed with unclean. Semmoiset, että siinä oli sekaisin puhtaat ja epäpuhtaat. Which was the prophecy of the house of Israel being scattered among the unclean nations. Ja siinä on kysymys profetiasta, siitä kuinka Israelin huone on hajoantuneena, hajotettuna kaikkien kansojen sekaan. And then when they were called out of those nations. Ja kun heidät kutsutaan takaisin niistä kansoista. The prophecies say that many Gentiles will join themselves with them. Yeah. Niin monista kansoista liittyy heihin. So that, let me finish the vision, or it won't make any difference if I don't finish the vision first. Why I mentioned the Hän sanoi, että hän haluaa selittää, että näin loppuu. Jotta tässä on pysyy niin kuin juoni. All of the New Testament is prophecy. All of the New Testament is prophecy. Koko Uusi testamentti on profetian toteutumista. So the reason why he uses a sheet coming down from the four corners of the earth. Eli se, että tässä puhutaan liinavaatteesta, joka laskeutuu neljältä kulmalta, laskettiin maahan. That's an important part of the context. Se on ihan valtavan tärkeä juttu tässä, että se laskettiin neljältä kulmalta. It's because the prophecies. Koska profetiat. Was that God's people Israel? Että Jumalan kansa Israel. We're going to be scattered among all the nations. Että se oli että niin kuin Toorassa jo kerrotaan, että kaikki neljä suuntaan hajotetaan. All the unclean Gentiles. Eli sinne epäpuhtaiden pakanoiden sekaan Israel sekaan. And when he called them back out. Ja kun hän kutsui heidät takaisin. A lot of the unclean Gentiles would come out with them by faith. Sieltä on tulossa paljon niitä niin sanotusti epäpuhtaita pakanoita niiden kanssa samaan. So he's using an image that Peter is very familiar with. Eli itse asiassa tässä näyssä on tämmöinen kuva, jonka Pietari tunnistaa erittäin hyvin. Things that are clean and unclean. Eli epäpuhtaat ja puhtaat asiat. To teach him what God just did to Cornelius. Ja tällä tavalla Jumala opettaa Pietarille, että mitä hän on juuri tehnyt Kornelijukselle. So when he showed the Peter, so Peter knew what the vision was all about. Eli Pietari kyllä tajusi tämän näyn. Peter knew that the vision was about Cornelius. Pietari tajusi, että tämä näky puhuu Korneliuksesta. Eli God knew what the vision was about. Jumala tiesi, mistä on näyssä kysymys. That it was about Cornelius. Kysymys on Korneliuksesta. What's wrong with the church? No mitäs nyt seurakunnalla on tässä? God and Peter knew that he was speaking about Cornelius, not animals. Kyllä Pietari tiesi, että hän puhuu Korneliuksesta eikä niistä eläimistä. Pointti ei ollut ne eläimet. Okay, my part's finished. My point was, my point, you mentioned already before these four, it was good. So it was not needed anymore, but because you read all the verses and I wanted to hear what was the Lord's answer. Right. And that's why. Yeah. Yeah. Okay. Okay, so I said a whole lot of things I didn't need to say, huh? Yeah. Is that right? I said a lot of things I didn't need to say.
Mutta tuosta justiinsa, mä oon ymmärtänyt kans tuolla tavalla, että se ei tarkoittanut ruokaa, mutta semmoistakin opetusta olen kuullut, että, se niinku, että nyt me voidaan epäpuhtaita ruokia syödä, kun kerran Jumala on tässä antanut luvan. Mä en ole niin ymmärtänyt tästä, kun mä oon itse lukenut, mutta semmoista opetusta olen kuullut joskus, että kyllä me saadaan nyt syödä epäpuhtaitakin eläimiä, kun kerran Jumala on tälleen luvan antanut. It's often read that now it gives us permission to eat. Oh yeah, you're right, yeah. So she understands the vision. Sua kiinnosti erityisesti se, että kun Jumala sanoi, että se, minkä Jumala on puhdistanut, niin älä kutsu sitä epäpyhäksi. Niin. His main interest was on the verse. Okay. What I have cleansed, don't you dare to call it unclean. No, that it might be people and what you eat, what people very much preach. Yeah, that's a good. Yeah, so she understands the vision. Yeah. Eli vastaus on, että se koskee nimenomaan ihmisiä, ei ruokia ollenkaan. Että ei ole mitään epäselvyyttä. Niin hän sanoo näin. Joo. Hän sanoo näin. Okay, thank you. Kitos. You can something. You have power. Left over something. Yeah. I was thinking to ask, pitäis puhuta suomeksi. Kuinka vaan, mutta mä kerron joka tapauksessa. Like in the beginning, in first century was right, and they was keeping commandments. When was apostles, everything was clean, right? And after that, everything goes Constantinus, so forth. And now in Revelation there is again bride who have testimony of Yeshua and keeping the commandments. In couple of words, that period of time, what was from that Constantine to now? How did describe what that was? In God's plan, what was going on? All that period, that lots of people. Yeah, what was the answer? Lots of people. Constantine said, "Now we are new tree." Yeah. New dreams, right? All that stuff. Yeah. How to go that? Yeah. Sometimes there was people was asking. So, no, in the beginning was good. You saying now it's gonna be something clean and good. What was before? Nothing or what it was between those two periods? You know, like happens to all those people that lived in. Yeah. Oh well, now, first of all, there's always been a remnant of God's people. I know. Yeah, Jumalan kansassa. Even though we call them the Dark Ages, vaikka kutsumme niitä pimeäksi keskiajaksi, that's primarily based upon the pressure from the Catholic Church. Se oikeastaan tulee sitä paineesta, mitä katolinen kirkko merkitsi. That the average person couldn't even own a Bible. Eihän keskimääräisellä ihmisellä pystynyt edes olemaan raamattua. Everybody had to go to the church. Kaikki the church, kirkkoon. In order to know what the Bible said. Saadakseen tietää, mitä raamatussa lukee. And so the priests start doing everything in Latin and so forth. Ja papit puhuu siellä latinaa. He started teaching homilies. Ne alkoi kertoa ihan. Things about our culture. Kulttuurijuttuja ja humanismi tai jotain tämmöistä. Because they didn't want to educate the people. Ei ne halunnut oikeastaan, että ihmiset tietäisivät, mitä Raamatussa oikeasti lukee. If the people are educated. Jos ihmiset oli saanut koulutusta. Well, then they would know that the Catholic Church is false. Niin kyllä ne olisi tajunnut heti, että katolinen kirkko on ihan pielessä. So the idea was to keep them in the dark. Elikkä se idea oli justiinsa, ne haluttiin pitää pimeydessä. But those who was in dark, so that grace covered that? Yeah, that does not change the fact that if you're a believer. Mm-hmm. Et mitenkä armo sitten niin kun even though the world kattaa tämänkin ajan. Even though the world has deceived you about the commandments. Mm-hmm. What gets you into the kingdom is not keeping the commandments. It's what's in the heart. Mm-hmm. Yeah. But in the kingdom are multiple levels. Yeah, I can so those that keep the commandments will have different positions than those Antichrist that don't. Tulee uutta kalenteri. Antichrist will come and change the calendar and change the law. Yeah, Daniel chapter 7:25. Yeah. He'll come and change the times and the seasons. There was prophecy being fulfilled in those intervening 2,000 years. Yeah.
There were still believers. Still believers on the earth. Edelleen on uskovia maan päällä. Always a remnant of God's people. Aina on jäänes olemassa. Some of them had to remain underground. Jotkut joutuivat pysymään maan alla. Some of those hid themselves even in some of the churches. Jotkut kätkeytyivät kirkkojen joukkoon. We're only talking about you know, Europe and all that. There was all China and all these other places all around doing their own thing. Me vain Euroopassa, mutta olihan Kiinakin olemassa kaikki ne 20 vuotta. Sanoit äsken sanan maan alla. Underground. Ja se on ollut tiedon sana nyt. Maan alainen tai maan alla. What could it mean in practice, underground? If it's come like true word of knowledge, yes. We could end up going underground today, for one. Did you say need? We need not. No, we could, could end up having to go underground ourselves today. Believers may have to go underground today as well. Yeah. Yes. And when I say underground, I mean literally. They were actually under the ground, underneath buildings and homes. Worshipping God. Underneath these underground houses. Siellä maanalaisissa kodeissa. And that may end up happening today very soon as well. Tämä voi tapahtua tänään ja nopeastikin. So we'll pray that doesn't happen, but it probably will. Rukoilemme, että niin ei tapahtuisi, mutta todennäköisesti tapahtuu. Some people are asking all the time that what spirit moving to believers who will do big miracles and healings and prophesize, but they are fighting against the commandments and the rules and everything, and say the Holy Spirit says to me this is wrong, this is bad, and our people from Estonia very much asking those questions. Is this Holy Spirit moving shortly? Can Holy Spirit give me word and do miracles and the same time not telling me true? Okay. You understand? Yeah, I think what you're trying to say is the same spirit. Yeah. Can someone who's not keeping the commandments of God have a word, still have all the gifts operating through them? Is that what you're saying? And why Holy Spirit same person moving miracles, everything, and asking from God about Hebrew roots or something, and says, no, this is very wrong. Holy Spirit shows me. You're going way too fast. She's not interpreting. Oh, yeah, I'm sorry. You're interpreting. I do that all the time. Eli kun Virossa monet kysyy sitä, että miten se on mahdollista, että onko se oikeasti pyhänkin, joka puhuu jollekulle, tekee ihmeitä. Tekee ihmeitä. Don't forget the question. Okay, I won't. I just gotta go. Niin, elikkä ihmiset on hämmennyksissä. Miten se voi olla, että joku tekee ihmeitä ja profettoi ja parantaa sairaita. Mutta miksei pyhänkin puhu totuutta? Because you understand what I'm siis näitä asioita on tarkoittaa. Niin, miksei puhuta vastaan tätä opetusta. Eikä saa sitä herrottaa. Aika voimakas se ryhmä. You understand? Yeah, demons can heal too. They can do all that. Hän sanoi sitä, että sulla on paha kiinni teidän, aiheuttaa, että ihmiset tulee, joku tulee terveeksi. Joo, kyllä. Eikä Raamattu sanoo se, että jos se tapahtuu, niin siitä sä tiedät, että se on väärä profeetta. Well, healing is still a healing. You're doing Abba can even use evil people to heal someone.